Heikki Kovalainen aloittaa toisen McLaren kautensa tallin selkeänä kakkoskuljettajana. Maailmanmestaruudesta taisteleminen on epärealistista, kun omasta tallista löytyy hallitseva mestari ja McLarenin suosikkipoika Lewis Hamilton. Kovalainen on kuitenkin valmistautunut uuteen kauteen huolella, sillä ei hän sitä koskaan tiedä. Onnistui hän Felipe Massakin jättämään Kimi Räikkösen varjonsa viime vuonna Ferrarilla. Mukava, sosiaalinen ja joviaali nuori mies, joka ei vierasta Formula 1 kuljettajan elämään kuuluvia PR- ja mediatehtäviäkään. Riittävän nopea nappaamaan paaluja ja voittamaan kisoja. Täydellinen paketti siis, sellaisiahan ovat olleet myös vaikkapa David Coulthard, Rubens Barrichello ja monet muut. Siis sellaiset kuljettajat, joita yhdistää ennen kaikkea yksi asia, maailmanmestaruutta he eivät ole koskaan voittaneet. Heikki Kovalainen on nyt ajautumassa samanlaiseen rooliin kuin Coulthard aikanaan McLarenilla Mika Häkkisen rinnalla tai Barrichello Ferrarilla Michael Schumacherin apupoikana. Formula 1:sille, McLarenille ja Bernie Ecclestonelle Lewis Hamiltonin voitot ja mestaruudet sopivat huomattavasti paremmin kuin se, että taas yksi suomalainen tulisi ja korjaisi potin. Hamilton on Formula 1:n kasvot, rocktähti, Grand Prix-ratojen Barack Obama, jonka ympärille koko lajin tulevaisuutta ja imagoa rakennetaan. Business on kaikkein tärkeintä ja tässä yhtälössä Heikki Kovalaisen mestaruusmahdollisuudet ovat kauniisti sanottuna seitin ohue. Toisaalta eipä kaikkien tarvitse mestaruuksia voittaakaan. Kovalainen on jo tähän asti ehtinyt tehdä loistavan uran autourheilijana ja hän on erinomainen Suomen ja suomalaisuuden suurlähettiläs maailmalla. Mercedes-Benzin PR-videossa hän muistelee, mistä kaikki sai alkunsa. Since I was born, I was interested in watching rally and watching Formula 1. When I was 6 years old, I went to drive my friend's go-kart. Obviously I liked it and then little by little we started to do some races. And when I was 10 years old, my father bought me a second-hand kart. Then little by little we moved up the categories and went to Formula Cars when I was 19 years old. Then here we are now. McLaren-pomot pitivät Kovalaista viime vuonna keskenkuntoisena, joten nyt Heikki on pitänyt fysiikastaan entistäkin parempaa huolta. Lähinnä kyse on ollut eri asioihin keskittymisestä kuin ennen. Lihaskunnon vaaliminen on suuremmassa roolissa. Pitkät hiihtolenkit ja aerobinen harjoittelu ovat jääneet nyt vähemmälle. Viime vuonna Kovalainen nappasi uransa ensimmäisen voiton Unkarissa ja ensimmäisen paalupaikkansa Silverstoneissa. Paalun tuonut Britannian Grand Prix oli muuten ainoa kerta koko kaudella, kun Heikki pääsi aika-ajoon Lewis Hamiltonia kevyemmällä polttoainekuormalla. Ja se siis toi heti paalu. Eipä ihme, että uskoa omiin kykyihin riittää. I think I have still a lot to achieve in Formula 1. I'm not at my peak performance yet. I will get better and better. With this team I think I have a great opportunity to be very successful in Formula 1. Vanha mestari Mika Häkkinen on seurannut ex-tallinsa ja samalla Kovalaisen työskentelyä tiiviisti. Häkkisen mukaan Kovalainen on hyvä kuljettaja, mutta kehittymisen varaakin löytyy. I feel Heikki Kovalainen is a fantastic racing driver. I feel the McLaren Mercedes, they have done a very correct choice with having a Heikki in the team. Because he's a good team player, intelligent guy. And I believe he's fast. I'm not sure yet. I don't think he has got the maximum chances yet to show his real potential in his talent. Jokainen Formula 1 -kuljettaja haluaa päästä ajamaan voittajatallin autolla. Jokainen haluaa myös tasaveroisen ja reilun mahdollisuuden tallikaverinsa lyömiseen. Heikki Kovalaisen elämässä puolet tästä unelmasta on totta, ja aika paljon sekin jo on.